Pam Gregory sanoo vuodesta 2026, että kaikki muuttuu ikuisesti. 3 Atlas ja 1 6,000 vuodessa tapahtuva muutos on käynnissä nyt. Pam kertoo, että ihmiskunta elää parhaillaan poikkeuksellista siirtymävaihetta, jossa koko käsityksemme ajasta, todellisuudesta ja itsestämme on muuttumassa. Monet kokevat ajan kiihtyvän, ikään kuin vuodet kuluisivat silmänräpäyksessä. Tämä ei hänen mukaansa ole pelkkä psykologinen ilmiö, vaan heijastaa syvempää muutosta tietoisuudessa. Saturnus, joka symbolisesti liittyy aikaan ja Kronoksen arkkityyppiin, on kaloissa ja tämä kuvastaa ajan rajojen liukenemista. Lineaarinen aikakäsitys, johon moderni yhteiskunta on rakentunut, alkaa menettää merkitystään. Pam selittää, että olemme siirtymässä kohti syklistä ajankäsitystä. Alkuperäiskansat eivät ole koskaan eläneet kellon ja kalenterin ehdoilla, vaan syklien, rytmien ja luonnon liikkeiden mukaan. Nyt tämä viisaus palaa uudessa muodossa. Kun tietoisuus laajenee, ihminen ei enää koe aikaa suorana viivana menneisyydestä tulevaisuuteen, vaan kerroksillisina ja syklisinä ilmiöinä, jossa mennyt, nykyinen ja tuleva voivat olla yhtä aikaa läsnä. Pam kertoo, että myös muistimme suhde aikaan on muuttumassa. Ihmiset raportoivat, etteivät he enää muista tapahtumia lineaarisena jatkumona, vaan sirpaleisina ja päällekkäisinä kokemuksina. Tämä ei ole merkki heikentymisestä, vaan sopeutumisesta uuteen tapaan hahmottaa todellisuutta. Kun tietoisuus nousee, vanha mielen rakenne ei enää toimi samalla tavalla. Universumi itsessään on Pamille fraktaalinen. Se rakentuu itseään toistavista kuvioista aivan kuin venäläiset maatuskannuket sisäkkäin. Astrologia heijastaa tätä rakennetta. Vaikka astrologia on pitkään perustunut lineaariseen aikaan, tarkkoihin syntymähetkiin ja ennustettaviin jaksoihin, siinä on aina ollut myös fraktaalisia elementtejä, kuten progressiot, joissa yksi päivä vastaa yhtä elinvuotta, ja aurinkokaaret. Pam uskoo, että astrologia tulee muuttumaan merkittävästi, kun ihmiskunta omaksuu uuden ajan käsityksen, joka yhdistää fraktaalisuuden, syklisyyden ja tietoisuuden. Hän painottaa, että myös tiede on murroksessa. Nykyinen fysiikka ei enää riitä selittämään todellisuutta, joka muuttuu yhä joustavammaksi ja tietoisuus herkemmäksi. Uusi fysiikka on vasta syntymässä, mutta sen perusta tulee olemaan fraktaalisuudessa ja tietoisuuden roolissa todellisuuden muotoutumisessa. Pam Gregory kertoo, että planeettojen löytyminen historiassa ei ole ollut sattumaa. Uranus, Neptunus ja Pluto ovat aina olleet olemassa, mutta ne tulivat osaksi ihmiskunnan tietoisuutta vasta, kun kollektiivinen mieli oli valmis ottamaan niiden arkkityypit vastaan. Uranuksen löytyminen 1700-luvun lopulla osui vallankumousten aikaan. Neptunuksen löytyminen liittyi henkisyyden, kuvallisen ilmaisun ja illuusion teemoihin, ja Pluton löytyminen toi mukanaan syvällisen psykologisen ja atomaarisen voiman. Pam korostaa, että planeetat
vaikuttivat ihmisiin jo ennen löytymistään, mutta vasta tietoisuuteen tullessaan ne alkoivat ilmetä voimakkaasti yhteiskunnassa. Tämä pätee erityisesti kääpioplaneettoihin ja transneptunisiin kappaleisiin, joiden merkitys on vasta avautumassa. Erityisen merkittäväksi Pam näkee Pluton siirtymisen Vesimieheen marraskuussa 2024. Pluto pysyy Vesimiehessä vuoteen 2044 saakka, ja tämä ajanjakso merkitsee suurta hyppyä kollektiivisessa tietoisuudessa. Pluto ei ole ollut Vesimiehessä sitten 1700-luvun lopun, ja vielä edellinen kierros 1500-luvulla ajoittui Galileon ja Keplerin aikaan, jolloin ihmiskunnan kosmologinen maailmankuva mullistui. Nyt vastaava muutos tapahtuu uudella, paljon syvemmällä tasolla. Pam kertoo, että lähivuodet ovat täynnä päällekkäisiä syklien päättymisiä ja uusia alkuja. Suuret 12 000 vuoden syklit, galaktiset liikkeet, jugoihin liittyvät aikakaudet ja aurinkosyklit lähestyvät samanaikaisia käännekohtia. Lisäksi lähes kaikki ulommat planeetat vaihtavat merkkiä poikkeuksellisen lyhyen ajan sisällä, siirtyen maa- ja vesipainotteisista energioista kohti ilmaa ja tulta. Tämä kuvastaa siirtymää raskaasta ja hitaasta kohti kevyempää, nopeampaa ja tietoisuuspohjaisempaa todellisuutta. Keväällä, erityisesti maaliskuussa, Oinaan merkki aktivoituu voimakkaasti. Uuden kuun aikaan Oinaassa on poikkeuksellisen monta taivaankappaletta, mukaan lukien Saturnus ja Neptunus, aivan eläinradan ensimmäisessä asteessa. Pam kuvaa tätä hetkeä puhtaaksi aluksi, tyhjälle kankaalle maalaamiseksi. Ihmiskunnalle esitetään kysymys, mitä haluamme luoda? Tämä energia on äärimmäisen voimakasta. Oinas on kipinä, sytytin ja liikkeelle paneva voima. Pam myöntää, että näin suuri tulienergia voi ilmetä myös fyysisessä maailmassa haasteina, kuten luonnonmullistuksina, tulipaloina tai konflikteina. Maa itse käy läpi syvää puhdistumista ja uudelleen syntymää, vapauttaen pitkään kerääntynyttä traumaa. Hän kuitenkin painottaa, että ihmiskunnan sisäinen tila vaikuttaa ratkaisevasti siihen, miten nämä energiat ilmenevät. Pam kertoo, että huomio on polttoainetta. Se, mihin keskitymme, vahvistuu. Jos ruokimme pelkoa, luomme aikajanoja, joissa konfliktit jatkuvat. Jos taas suuntaamme huomiomme rauhaan, myötätuntoon ja luovuuteen, vahvistamme toisenlaista todellisuutta. Tämä ei tarkoita todellisuuden kieltämistä, vaan tietoista valintaa siitä, mihin energia sijoitetaan. Hän jakaa henkilökohtaisen kokemuksen, jossa terveyteen liittyvä pelko haastoi hänet elämään opetuksensa todeksi. Hän huomasi, että pelkoon uppoutuminen olisi vienyt hänet aikajanalle, jossa sairaus konkretisoituu, vaikka sitä ei välttämättä alun perin ollutkaan. Valitsemalla tietoisesti rauhan, luottamuksen ja rakkauden, hän koki siirtyneensä toiseen aikajanaan, jossa keho palautui tasapainoon. Tämä vahvisti hänen käsitystään siitä, että tietoisuuden tila on kaiken perusta. Pam korostaa, että astrologia
ei ole kohtalon lukko, vaan mahdollisuuksien kartta. Hän vertaa syntymäkarttaa nuottipaperiin. Sävellys on annettu, mutta ihminen voi valita, millä taajuudella ja millä soittimilla musiikkinsa soittaa. Sama kartta voi ilmentyä hyvin eri tavoin riippuen tietoisuuden tasosta. Cheironin rooli nousee tulevina vuosina keskiöön. Pam näkee Cheironin siltana vanhan ja uuden välillä, haavan ja parantumisen yhdistäjänä. Kun Cheiron palaa löytöasteelleen härässä vuosina 2026-27, koko ihmiskunnalla on mahdollisuus syvään parantumiseen. Tämä voi näkyä uusina tapoina hoitaa kehoa, suhdetta luontoon ja maahan sekä arvojen uudelleenjärjestelynä. Pam näkee tulevaisuuden suurena evoluutiivisena harppauksena. Vanhoja rakenteita, ihmissuhteita ja identiteettejä putoaa pois, mutta tilalle syntyy sydämeen ja resonanssiin perustuvia yhteyksiä. Ihmiset löytävät sieluperheitä, uudenlaista yhteisöllisyyttä ja elämää, joka ei enää perustu selviytymiseen, vaan tietoiseen luomiseen. Hän muistuttaa, että tämä ei ole vain yhden vuoden vaihtuminen toiseen, vaan kokonaisen aikakauden päättyminen ja uuden synty. Muutos on vasta alussa ja se etenee hyppäyksittäin, ei tasaisena jatkumona. Vaikka muutos voi tuntua uuvuttavalta, se on myös syvästi innostavaa, sillä monet ovat valmistautuneet tähän hetkeen useiden elämien ajan. Hän päättää viestinsä muistuttamalla, että tämä on ainutlaatuinen mahdollisuus. Ihmiskunnalla on nyt tilaisuus valita korkeampi aikajana, jossa rakkaus, myötätunto ja luovuus ohjaavat kehitystä. Se, mihin suuntaamme huomiomme nyt, muovaa tulevaisuutta voimakkaammin kuin koskaan aiemmin.